Wee-hoo! Tuli näin paljon yhtäkkiä kaikki autoi. Yes. Jee, mä sain sen ekaks kiinni. Eikö minä? mun videosta kuin minä tietenkin. Apua suihkari. Mulla tää zombi. Lol. Asshole. Wii. Wii. Lol. Käyn. You spin me around. La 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 la. Ah, shit. Ai. Ai. Turpaan tulee. Tss. Lol. Lol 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 lol. Hei, mitä hittoo? Cheatteja. Ei ole. Hei. Johtamo, blaa blaa. Ish, ish, ish. Wait, did I say that already? Joo, moro. Joo, pääsekin tänne. Kiitos on jatkoa. Ja kirsan matkas 5 sekuntia aikaa. 2, 1, 0. Nooo! Mä ai vitsiä! Miks toi räjähti? Ai mulla on nää kaikki jo. Mä oon sähkö. Menet ratron ron. Hei munis kotuu! Hei, mäkin haluun tulla sus kotuu. Oota mua. Tää ihan kakkaa auto. Tää on paras pakkina pöysikin. Joo, hetki vaan. Hetki. Ai hitto, mut tuli tampuun naamaa. Mene pois. Mä haluun tuon auton. Haun auton. Mä vien teidän auton. Let's go! Whee! I squeeze you! Eikö näin? Isn't it? You know, this is considered the unofficial anthem. Nyt! Eikä! Nyt mennään autoon! La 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 la. Oh! Lol, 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 lol! Lol! Mistä ice quiz you? Mulla on se päällä, mut tää näköjään näyttää haluaa nyt työntää ne autot pois. Uhuu! Maybe you should have thought about that before attacking an armory. Aa, nyt sä haluut. Don't worry, here's how they cover. Hulu, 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 hulu. Huomaaks sä toin tosa... Tai no sitä ei huomaa varmaan nyt, mut tosa... Poliisimerkissä. Mä näytän se sun myöhemmin. Dun, dun, dun! Jei! Die! Hey, you're the one!
Yes. We did it. With hacks. So what's next? What? Yeah.